D&T-sprinttisuunnittelupohjan avulla yritykset ja organisaatiot voivat tunnistaa ja tarkastella digitalisaation, työhyvinvoinnin sekä tuottavuuden suhdetta omassa yrityksessään. Tarkastelu antaa tietoa ja välineitä edistää työhyvinvointia ja kilpailukykyä digitalisaation tuomien mahdollisuuksien avulla. Suunnittelupohjaa käytetään työpajassa, johon kutsutaan osanottajia organisaation eri tasoilta. Erilaiset mielipiteet ja näkemykset rikastuttavat sekä parantavat lopputulosta. Työpajassa työskennellään 2 tai 3 henkilön ryhmissä. Työskentelyluot saa ohjaaja, jonka tehtävänä on auttaa ryhmää toimimaan tavoitteellisesti yhdessä. Suunnittelupohja voidaan joko tulostaa osallistujille tai heijastaa näytölle. Ideana on edetä osa-alue kerrallaan, ymmärryksestä tavoitteiden kautta toimenpiteisiin. Jokaisen osa-alueen kysymykset käydään läpi ja niistä keskustellaan avoimesti yhdessä. Saadut vastaukset kirjataan ylös. Työpajan päätteeksi käydään yhteenvetokeskustelu. Arvioidaan, mitkä asiat toimivat parhaiten ja mitkä vähän huonommin. Jatkotoimenpiteistä, vastuista sekä aikatauluista sovitaan yhdessä. Työpajan onnistumisen tärkein edellytys on, että sen tulokset viedään käytäntöön. Työpaja antaa hyvän pohjan jatkaa kehitystyötä myös Poveria työelämään -hankkeen hattutemppu ja loikka -työkalujen avulla.